kannattaa. Joo. Onks noita poikasi joutunut? On vissi. Mitä ne on? Joutsenen poikasi. Niin. Tuolla. Mikäs meininki? Meneekö nyt ihan suoraan varmaan? Onks oikee viime? Ei auta yhtään, kun tää heiluu täällä. Tästä Instagramiin kuvaa vähän. Ja mitä sä oot ite mieltä tosta kuvasta? Musta on ihan hyvä. Joo. Päässä. Sorry. Fuck that little maskus, I'm on albatraus. Me käydään päästä pian tehdä yks muu. Sanoin, että hän on sun. Oh!